Tervetuloa viimeisen remppajakson pariin. Täällä nimittäin ollaan siinä pisteessä, että keittiö on vailla asennusta, pienet yksityiskohdat pitää vielä hioa ja sen jälkeen mä pääsen pesemään täällä lattiat, jonka jälkeen me kasataan noi vaatekaapit ja sen semmoset. Meillä on tässä 3 kappaletta isoja liukuovikaapistoja. Tähän tulee yksi, tähän tulee yksi iso ja sitten tänne tulee vielä viimeinen. Mä tulin verkkokauppaan kattelemaan mulle kodinkoneita, koska mulla tulee sinne ihan uusi keittiö ja mä haluan sinne tietystikin, että siellä on parhaat mahdolliset kodinkoneet. Mä mietin, että Boschilla on tosi hyviä esimerkiksi induktioliesiä, missä on se liesituuletin siinä niin kuin silleen integroitu tai sisällä. Okei, tässä on basically se, minkä mä haluaisin mun kotiin. Tämmöinen induktiotaso, jossa on tää liesituuletin samassa. Ihan supernäppärä. Mä rakastan Boschia, kun sillä on niin jotenkin tyylikkäät nämä kaikki yksityiskohdat. Sitten mulla tulee sinne keittiöön tosi paljon asioita niin kuin integroituna. Sen takia astianpesukone pitää olla just semmonen siihen sopiva. Siihen mä mietin, että Siemens voisi olla hyvä. Se tulee näyttää niin hyvältä, kun kaikki on vähän niin kuin piilossa, mutta sit tietää, että siellä on tosi laatua takana. Yeah, I love that. Ja sit joskus vielä mä haluan himaani oranssin tämmösen jääkaapin. En välttii tähän asuntoon, mutta joskus sit tulevaisuudessa olisi ihan sika kiva tämmönen jenkkikaappi. Sitten pesukoneen alle on pakko laittaa tämmönen vuototaukalo. Jos ikinä sattuu mitään, niin sit näkee paremmin, että jos sieltä vuotaa vettä. You know. Mun mielestä kodista kodin tekee se, että on tärkeä tunnelvalaistus ja mä panostan tosi paljon just valaistukseen. Ja mä haluan mun kotiin myöskin vähän semmoista helppokäyttöisyyttä, joten mä suuntasin tänne verkkokaupan älyvalaistuspuolelle ja täällä on tämmösiä LEDvansen wifiin yhdistettäviä tuotteita. Mä mietin, että nää vois olla ihan superhyvä ja semmonen kokonaisvaltainen tuoteperhe, jonka mä voisin integroida tuonne mun asuntoon, niin mä näytän teille sitten myöhemmin, että mitä kaikkea mä näistä keksin. Mutta jos jotain tämmösiä tarvii, niin ehdottomasti suosittelen suuntaamaan verkkokauppaan. Tänne asuntoon on nyt saapunut kodinkoneet. Nää tuli verkkokauppa.comilta. Mulla tuli siis ihan super ihanat integroidut kodinkoneet tänne. Täällä ollaan jo asennettu uuni sekä sitten astianpesukone. Ja tietysti näytän teille kunnolla. Sitten kun saadaan tänne kaikki pinnat pistettyä, niin miltä tää lopputulos näyttää, mutta tässä tulee ihan superkaunis ja sitten tänne tulee induktioliesi, jossa on se imiä tai se liesituuletin kiinni siinä, että se imee tuolta ja se puhaltaa täältä ne ilmat pois. Mun aivot ei oikeesti toimi. Mä oon ollut koko päivän täällä tänään silleen, että mä oon niinku siivonut noi kylppärit. Joten täällä on nyt tosi siistiä, siinä on vielä mun imuri. Mutta mä asensin justiin tän pesukoneen tänne. Tai siis putkimies kävi asentaa, you know. Mä tuun tekemään tähän jonkun muotoisen muutoksen kyllä sitten. Mä haluaisin jotain mikrosementtiä tai jotenkin silleen vähän edullisemman ratkaisun, kun että vetäis kokonaan uusiksi, koska tää on kuitenkin muutama vuosi sitten uusittu, niin täällä ei tarvi silleen tehdä mitään. Tää on ihan fresh. Let's face it. Ihan fresh. Mä haluan vaihtaa näitä kalusteita vaan sitten ja tehdä tässä silleen muuhun asuntoon sopivan kokonaisuuden. Ja tässä on erikseen tää vessa. Tää on tosi kiva tämmönen pikkunen. Niin tähän mä ajattelin samat mikrosementoinnit sitten tehdä kun tonne kylppäriin. Mut se on sitten joskus tietysti kesällä oma murheensa. Sitten mä halusin tänne mustat mattaset yksityiskohdat, joten täällä on mustat nää valokatkaisijat, pistorasiat sekä sitten tietysti nää kahvat. Ja kaikki muu mikä on mahdollista maalata mattamustaksi, mä todennäköisesti teen sen. Ostin mattamustan maalin, niin pääsen sillä vähän sohimaan sitten jossain vaiheessa. Mut se on kiva, että tää antaa tällaista niinku kivaa kontrastia tänne. Ja mä en halunnut semmosia ihan basic, perinteisiä valkoisia valkatkaisijoita. Niin menin tämmöisellä hieman kalliimmalla vaihtoehdolla sitten. Ja mun mielestä se on ihan tosi vörtti. Sitten ollaan myös asennettu tänne keittiö. Ja tää on Ideal keittiöiden keittiö. Tän keittiön on suunnitellut Hanna Knuuti ja me palaverattiin yhdessä muutama kerta ja ollaan pistetty ihan sikana kaikki meille ees taas, koska mulla on ollut mulla on ollut niinku mielenvaihdoksia muutama kerta ja oon ollut sitä tätä ja tota mieltä, mutta se on ihanaa, että heidän kanssa pystyy just olemaan pallottelemaan ideoita ja he myös tietysti ammattilaisena antaa omat 2 cents siihen hommaansa ja kertoo, että mikä olisi toimiva ratkaisu. Ja mä luulen, että me saatiin tästä ihan todella siisti kokonaisuus, joka toimii myös sitten käytännössä.
Tää jääkaappi on Siemensin. Mun mielestä se on tosi fresh, koska Siemensillä on tosi hyviä kodinkoneita. Halusin tietystikin tänne pelkästään laatua. Niin mikäs sen parempi? Taattua laatua. Astianpesukone on myös Siemensin ja tää nyt vielä vaatii tän levyn asennuksen tähän päälle. Tässä tulee sit hyvä, se on niinku näppärä semmonen, että se menee tonne oikein piiloon. Kaikki nämä keittiön kodinkoneet on tosiaan verkkokauppa.comista. Ja mä halusin valita tänne semmosia asioita, jotka mulle on tuttuja ennestään. Ja sitten mä tiedän sen perusteella, että okei, mun on niinku mukava kokkailla ja tulla himaan, kun mä tiedän, että mä osaan myöskin käyttää niitä asioita. Joten täällä on Boschin induktioliesi. Joo, toi on oikeesti tehokas. Täällä oli siis haasteita just sen takia, että tää on vanha asunto. Niin täällä on toi ilmastointikanava tuolla, jonka mä itse asiassa haluan maalata mustaksi. Sen perusteella oli tosi vaikea suunnitella tähän kokonaisuutta, jossa ei tarvis hirveästi vaihtaa näitä keittiön niinku elementtejen paikkoja. Ja sit kun on kuitenkin mahdollista asentaa tämän liesituulettimellinen liesi, niin totta kai ollaan nykyajassa. Pistetään se siihen ja se näyttää siihen tosi kivalle. Ja sit kun siihen saadaan vielä valo, niin siitä tulee tosi hyvä. Uuni on Boschin, eli täällä vähän mennään semmosessa, kun kokataan, niin sitten ne on molemmat samaa sarjaa. Mut mä tykkään tästä, että tää on just tälleen kohotettu tää uuni. Se ei kuitenkaan liian korkealla. Tää on ihan tosi helppo ottaa just näitä asioita sitten pois. Siis mulla on 4 vuotta ja ollut mikroa, ja nyt mä pääsin asentaa sen tonne kaappiin. Mä rakastan, miten hyvin se mahtui tänne. Laitan siihen päivälle ton pöytälevyn, tai mikä tuo nyt onkaan, hyllylevy. Sitten on tietysti mikroon kuuluva mikrolautanen. Ai että. Ja sekin on verkkokauppa.comista. Sitten mä haluan näyttää tämän keittiön nyt olemassa olevan valaistuksen, koska mun mielestä tää on tosi kaunis ja antaa tälle semmosen kivan pikku yksityiskohdan. Niin pistetään tästä valo päälle. Yes sir! Siis tämä, jos joku, on moderni keittiö. Ai vitsi! Tää on niin hieno. Täällä on niinku just alla toi palo ja sit siellä on myös pistorasia. Ja tää on niinku ihan törkeän hieno kokonaisuus. Sarkkeessa jatkuu sama homma. Täällä on ihanasti säilytystilaa. Mä linkkaan kaikki keittiöön liittyvät asiat tonne bioon. Käykää tsekkaamassa sieltä, mikäli uusi keittiö olisi tarpeessa. Ja sitten näytän tietysti, kun tänne ollaan päästy muuttamaan, että miten mä tän sisustan ja pistän oman näköiseksi. Siis tää on iso asunto. Mä oon tottunut semmoseen 34 yksiä, että mä täytyis moroida tää nyt silleen muutama kerta viikossa tällä. Enkä ole fucking happy, mä tarvin semmosen robottia monen. Oikeesti lupaan, että on varmasti parempi tapa ja pestä lattea, mutta mulla ei oo mitään muuta kuin ne trätti ja sit näitä. Ja mä menen nyt kiillon kotisuihkeella. Mun on pakko käydä ostaa joku moppi. Parin viikon sisään, joskus, tähän tulee asentamaan joku ammattilainen nää vaatekaapit, koska minä en, siis me yritettiin iskän kanssa, me ei lähetä tähän, okei? Okay? Tää on ihan järkyttävä palapeli loppujen lopuksi, joten Ideal-keittiöiden kautta, mistä nää tulikin, niin mä tilasin tänne ammattilaisen. So yes. Mä oon täällä siivonnut ja sitten mä ostin myös Twinsin H2OHD-mopin. Ja toi on ollut siis ihan ok. Kyllä mä nyt ehkä jotain pesuairetta tänne toivoisin, mutta so far it's as good as it can get. Tässä mä summailen, että miten mun ruokapöytä tulee tänne. Ja kuulemma, tää ei ole hyvä plääni. Tähän tulee ruokapöytä ja tänne sohva. Mut, tiedätkö, mä todistan sulle, että se on hyvä plääni. Mä todistan. Siitä tulee hyvä.